Antti Liuttunen, Vaprikin kuvarkiston tutkija, 53 vuotta. Olen ollut täällä nyt 11 vuotta. Niin kauan kuin mä muistan, ihan pienestä pitäen mä oon ollut älyttömän kiinnostunut historiasta. Eli historia on joka tapauksessa tärkeä harrastus ja varmaan ideaalitilanne melkein kaikkien kannalta on se, jos pystyy yhdistämään työ ja harrastuksen. Toinen juttu on sitten se, että mä ajattelen sillä tavalla, että tämä on kuitenkin niin kuin asiakaspalvelutyötä. Ja silloin kun siinä pystyy palvelemaan näitä asiakkaita parhaalla mahdollisella tavalla, niin mikä se hienompaa. Tämä työ on tavattoman monimuotoista ja monipuolista, että oikeastaan kahta samanlaista päivää ei ole. Ja sitten tämä on aika joustavaa, että mä pystyn hyvin pitkälle itsekin vähän määrään sitä, että mitä mä milloinkin teen. Suosittelisin tätä työtä kaikille historiasta kiinnostuneille.